tässä on meillä yksi koulutukseen tulevista. Kerroppa, kuka oot? No minä oon Aino Elämänvireys, ekokauneus, jalkahoitola Kuopiosta. Ja reissaan vähän tuolla Pieksämäellä, Suonenjoella, lähikunnissa. Ja teen jalkahoitajaa vanhuksille kotiin, mutta myös sitten käyn siellä Kuopion hyvän olon heijastus tässä yhteisessä hoitolassa tekemässä myös näitä jalkahoitoja. No me käydään läpi siellä tämmöinen PADA-jalkahoito, mikä keskittyy jalkapohjan marmapisteisiin, eli näihin vyöhykepisteisiin. Ja se on tämmöinen hyvin terapeuttinen hoito, mikä sisältää myös jalkanaamion. Ja siellä on mukana tietenkin vata, pitta, kapha, hierontaöljyt pääosassa, kun hierontaa tehdään. No mitä tämä nyt sitten tekee niille jaloille? No, tässä on erilaisia uutteita. Tietenkin sitruunaruoho on se yksi raaka-aine. Siellä on kortteita. Sieltä löytyy paljon eteerisiä öljyjä, mutta se on erittäin hyvä just tämmöistä ehkäisemään sienikasvustoa, pitämään sen ne semmoiset kovettumat poissa. Se on antibakteerinen, sopii myöskin erittäin hyvin vanhusten jaloille, koska se on hyvin tämmöinen kuoriva. Ja sitä voi laittaa ihan joka päivä myöskin varpaan väleihin. Entä diabeetikoille? Käy myöskin heille oikein hyvin, eli vahvistaa sitä ihoa. Tämmöinen kriokamaattihoito läpi, mikä on enemmän sitten tämmöinen lymfaattinen hoito. Ja sitä kautta sitten saadaan vahvistettua sekä valtimon että laskimon toimintaa. Ja sitten siinä on ihana semmoinen rauhallinen hieronta ihan jaloista nivuseen asti. Vau, wow, se on hyvä! Joo, että tervetuloa! Ihanaa, eli siis 13. päivä keskiviikkona kello 12 Tampereella. Tule mukaan siis! Kyllä, nähdään siellä. Kiva.